Arvoisa herra puhemies! Käsittelemme nyt kuluttajansuojalakia ja korkoja, ja näitä samoja käsittelemme myös tuolla talousvaliokunnassa. Ja tässä edustaja Wallin piti äsken ansiokkaan puheen, ja kannatan edustaja Wallinin tekemiä esityksiä. Juuri nämä kulut, mitä ihmisille tulee, tulee luotoista, tulee niihin korkoista, ja sitten tulee käsittelykustannuksia voi tulla ja muuta. Kyllä tähän kannattaa kiinnittää huomiota. Ja monesti odotetaan vippiä vipin päälle ja maksetaan sitten niitä, ja sitten aina huomataan, että miten paljon onkin se. Se ei välttämättä se itse velka ole kovinkaan paljon, mutta saattaa olla nämä muut kulut sitten todella isoja, että on tosi hyvä, että tähän puututaan. Mutta kuten edustaja Wallin tuossa kertoi, niin miksi ihmeessä tämä enimmäismäärä annetaan edelleenkin olla näin suuri? Että tosiaan tässä vastalauseessa niin me perussuomalaiset olemme esittäneet, että kuluttajan nostamalle luotolle perittävää luoton korkoa ei saa sopia suuremmaksi kuin korkolain 12 pykälässä tarkoitettu viitekorko lisättynä 10 prosenttiyksiköllä, kun se oli esityksenä 15, mutta me ehdotamme 10. Tällöinkään luoton korko ei saa sopimuksen mukaan ylittää 15. Me ehdotamme sitä 15, vaikka sillä oli niin 20 esitetty. Eli tosiaan kannatan edustaja Wallinin tekemää esitystä ja toivon, että muutkin sitä kannattavat. Kiitos. Edustaja Ovaska. Arvoisa herra puhemies, hienoa, että